No niin, tervetuloa takaisin Platinumin pariin. Tässä jaksossa mennään Teka hakkaan, että auttaa se Davni, tai ketä se on, kumminkin se naista. Kun ne Team Galactic ilkeet kaverit varasti sen Pokédexin. Kiik! Nyt on ihan todella vaarallinen tilanne, koska heillä on kaksi noin pikkulevelistä Chubattia. Voi ei. Ollaan ihan sairaan huonossa jamassa nyt. Tuli Persik 28 oppii takedownin. Joo, kyllä mä se laitan ton stompin päälle, kun en mä tuolla oikein tee mitään. Jees, no mutta toisella oli kyllä, mun parilla oli eka Clefairy, jolla ei kyllä tehnyt mitään, se vaan hitti jotain singiä ynnä muuta. Mut sit tuli Kadabra tohon, joka tappoi noin yhdestä. Ainakin ton Kroagungin tosta. Nyt se vaan sepittää samaa arkista jorinaa kuin mitä ne aina. Että maailma on meidän, mestarimme Cyrus tuhoaa teitä ynnä muuta. Sellaista turhan päivästä settiä. Mutta ei anneta se häirit. Tuolta tulee Luker! Mun lempihahmo tästä pelistä. Jei, katsoja. Sitä on niin hyvä se musiikkikin, niin pitää saada puhelimeen toi musiikki. Ja iPodin ja kaikkialle. Nyt me mennään tonne ihmeen mökkiin. Siellä on 2 pokepalloa, toinen on joku valkoisen seinän sisällä. Nyt se laittoi joku pommin siihen. Tai mikä tämä on? Joku tai se pasko siihen, en tiedä. No mut nyt haetaan Fly tosta vierestä. Joo, sano mulle, että me kasinolle pelaa, en mene. Minä en ole HM02 Fly, jei! Nyt on kyllä niin hyvät oltavat, että tavataan Pokécenteri edes. No niin, elikkä nyt sit jatketaan matkaa tonne alas. Kohti Pastoria Cityä. Siellä asuu paljon noita pastoreita. No niin, eli ekaks on jotain. Pitää hakkaa noita trainerit tosta matkaan. Mä hakkaan ne tuolta pinnulla tuohon kärkeen. Siinä on eka. Uusi Pokemon, tollanen kello. Tollanen kulkunen. Ruma kuin mikä. En näytä. Taas uusi Pokemon. Raatsin tokamuoto Kirlia. No niin. Se hoitu siinä, sillä ei ollut mitään ihmeellistä. Ja jatketaan matkaa nyt tänne. Täällä on joku luola. Kaveri kaivaa tunnelia. Mä en nyt jaksa näyttää teille mitä se sanoo, se vaan jotain vetää, että kaivaa tunnelia, etti Anoneja. En oikein lukenut itekään hyvin. Mut sit haetaan Noin berryt haettu. Jatketaan matkaa. Tänne ylös. Täällä on ruoho, pitkää ruohoa, jos me saadaan uusi itemi. Anteeksi, se ei ollutkaan tää ruoho, se on seuraava. Täältä saa Pokepallon, Magmarizer. Täällä voi kehittää Magmortariksi, kun sen Tradea laittaa ton sille päälle. Sillä oli vielä pari Bronzoria ja Granidos, ei mitään ihmeellistä näyttämisen arvosta. Niin, nyt haetaan se itemi täältä. Se on ihan... Se on ihan... Joo, sillä oli toi... Porygon. Joo, eli tästä saadaan se itemi. Razor Fang. Tää on mulle ihan todella tärkeä kama. Ja luojan kiitos mä sen sain. Nimittäin yöllä tai illalla näette mitä Cliverille tapahtuu kun mä sitä kehitän. Ei tätä ainakaan. Jos niin tänne. Tuossa on taas traineri. Skipat. Silloin oli Sheldon, ei mitään ihmeellistä näyttämisen arvosta. Jostain takas tänne, täällä on lisää trainereita.
Sillä oli kaikki nämä Vaporeon, Jolteon ja Flareon anteeksi. Et ei mitään ihmeellistä silkään. Mut haetaan toi Pokepallo tuolta nopee. Se on Big Root. En muista mitä tekee. Eikä paljon kiinnostakaan, koska en sitä tuu käyttään. Matka jatkuu. Hakataan noin muut treenerit tosta. Toi. Se oli helppo. Se oli Kadabra ja toi... Mikä ton nimi on? Duskull. Enää kovin vaikeet on nää treenerit. Siinä on uusi Pokemon, tollanen ihme. Se on Pupun. Se on näyttää ihan mun mielestä Pupun ja Norsun risteytykseltä, joka on pensassa. Toinen samanlainen, mutta erivärinen puska. Ja vielä kolmas. Se oli helpponakki. Sitten vielä viimeinen treeneri. Tai tokavika. Toi on viimeinen toi juokseva läski, joka juoksee laihduttaaksi. No ja sitten viimeinen, niin Pokepallo vielä. Max Repel, nää on todella hyödyllisiä. 250 askelta ilman Pokemoneja. Ja mä en todellakaan tykkää noista Wild Encounterista. En sitten ollenkaan. Tästä tulee teille uusi Pokemon, tollanen möhkäle. Jolla on banaaneja kaulassa. Jänskää. Tässäkin on uusi Pokemon. Tää tyyppi, ketä vastaan mä nyt ottelen, tää on joku lehtityyppi, ihan sama. Sitten on vielä yksi uusi Pokemon ja se on Janma, tollanen sudenkorento, ei mikään ihmeellinen. Joka tappaa mun tuliperseen. Nee, ei yhtään hauskaa. Ja sitten on vielä Tangela, vanha kunnon Tangela. Mä nyt vasta huomasin, että on tollanen mato, lierroja kasvaa, tosi loisia päässä. Nyt ollaan takas täällä alhaalla ja mennään vielä enemmän alas. Päästään Valor Lakefrontille. Tästä tulee uusi Pokemon teille. Se on vissiin sen Pokemonin, mitä mä luulin legendaariseksi, niin tokamuoto, jos mä oikein muistan. Tuollainen sakelin. Mä en edes voi kuvailla tota. Oikeesti, mä en tiedä miltä toi näyttää. Mä oon sokea. Mutta anyway, se kuolee. Saanko levelin? En tiedä. Ja matka jatkuu kohti Pokemon lomakohdetta. Route 213. Onko se paikan nimi? Ai tää on Valor Lakefront. No niin, mutta anyway. Meillä loppuu aika, nyt pitää lähteä. Se on morjens, teen varmaan taas päivän lisää jaksoi. Hei hei.